mistä on hyvä käytävä keskustelu tehty? Se alkaa niin kuin, oikeastaan ei vakavasti jostain iloisesta tavallisesta asiasta, jostain vähän huumorilla, jostain mukavasti ja sitten päästään vasta asiaa. Mm. Et jos käy heti kimppuun, niin ihminen ottaa niin kuin 3 askelta taaksepäin, vaan pitää löytää se ensin se yhteinen keskusteluyhteys, niin siitä tulee se hyvä keskustelu. Ja sitten sen tavallisen arkipäiväkeskustelun lomasta yleensä löytyy myöskin se yhteinen tartuntapinta ja mihin voi vaikuttaa ja, tai mistä saa selville, että toinen on käsittänyt jonkun asian toisella tavalla tai jotain.